sentään. On tää suorastaan uskomatonta. No taitaa olla hauskakin juttu, kun noin naurattaa. Ei yhtään hauska, vaan erittäin vakava. Ui niitä torvia. No kuule, eikä se nyt ole pikkusen ristiriitaa, että vakava juttu ja sinä nauraa tirskut kuin mikäkin. Kato, meidän Suomen politiikkaressukat, ne saa vakavan asiankin näyttämään ihan idioottien hommalta. Kuule, Suomessa on pääosin erittäin hyvät poliitikot. On vai? Oh. No kuule, mikä ihmeen rupusakki sitten on päässyt hoitamaan tätä idänkauppaa? Ai rupusakki? Niin. Kuuluuko sitä hoida mikään rupusakki, vaan Suomessa on niin hyvät poliitikot hoitamassa idänkauppaa, että kuule meillä ei ole siinä asian nokan koputtamista. Ai sillä tavalla. Just. Minusta katsos nämä idänkaupan hoitajat on pelkkiä jätejoonaita, joilla ei päässä yhtäkään ajatusta. Ja niin helppo, kun se idänkauppakin olisi hoitaa kuntoon. Kuule, pitääpä nousta oikein istumaan, että kun jos pitkällään nauraa rupeaa yskittämään. Joo, siinä se poika vaan makoilee sohvalla ja naureskelee, vaikka idänkauppia tuhoaa koko Suomen talouden. Kuules, yksi juttu. Kun mulla nyt sattuu olemaan tässä oikein hyvä aika, niin voisikohan rouva ystävällisesti kertoa, että mitenkä sinä ratkaisit tämän idänkaupan noin vaan hetkessä? No hyvä on, minä kerron. Mutta kuuntele nyt sitten tarkkaan, äläkä rupee tunkemaan omia kommentteja sitten väliin. Kyllä minä en tunne. No niin. Eikö ole niin, että Suomi ostaa Neuvostoliitosta hyvin paljon öljyä? Joo, kyllä näin on. Ja eikö ole niin, että silloin kun öljyn hinta oli hyvin kallis, silloin Suomen ja Neuvostoliiton kauppa oli tasapainossa ja Suomen vienti Neuvostoliittoon toimi hyvin? Just näin. No niin. Ja Neuvostoliiton kaupasta Suomen pitäisi tuoda yhtä paljon kuin se vie. Just. Ja sitten kun öljyn hinta laski puoleen entisestään, niin nyt Suomi pystyy viemään puolet vähemmän kuin näin. Eikö ole niin? Mut mitä sä nyt näitä toistelet? Kaikkihan tonti, että... Mut kerro se kikka, millä Suomi voi viedä Neuvostoliittoon yhtä paljon kuin ennenkin. Se on aivan yksinkertaista. Maksetaan vaan siitä öljystä neuvostoliittolaisille yhtä paljon kuin ennenkin. No mitä sinä nyt oikein tuijottelet? No kuule, suoraan sanoen katso vaan, että oot sinä enää edes oikein viisaan kirjoissa. Niin minusta tuntuu, että minä olen enää ainut, joka on viisaiden kirjoissa, mitä tähän idänkauppaan tulee. Katso, muut ne vaan riitelee koko ajan, mutta minulla on sentään tarjota lopullinen ratkaisu tähän vientiongelmaan. Ai on? Ai ettekö oikein on vai? No eikö mukava ole? Maksamalla öljystä sama hinta kuin ennen alennusta, vastaavasti voidaan viedä yhtä paljon kuin ennen alennusta. Voi rähmä. Eikä me nyt voida maksaa Neuvostoliittoon enempää öljystä kuin muuallekaan. No miksei voida? No sen takia, kun silloinhan öljy olisi muualla puolta halvempaa. Mitä se nyt muille kuuluu, mitä me Neuvostoliiton öljystä maksetaan? No kun se kuuluu. Hyvänen aika. Eikä nyt kukaan idioottikaan maksa öljystä enempää kuin mitä se maksaa. Niin, ei näköjään idiootit maksakaan, mutta viisaat kyllä maksas, jos sillä saadaan kauppa tasapainoon. Kuule nyt yksi juttu. Ajattele, mitä ulkomaalaiset sanois, kun ne kuulis. Että Suomi saisi muualta öljyä puoleen hintaan, mutta Neuvostoliittoon Suomi maksaisi öljystä tuplahinnan ja vapaaehtoisesti. Mitä sanois ulkomaalaiset tähän? No, ulkomaalaiset sanois, että kylläpä ne suomalaiset on tyhmiä. Just. No niin ne just sanois kuule. Mutta tiedätkö, mitä suomalaiset sanoo? No? Suomalaiset sanois, että kylläpä me suomalaiset ollaan viisaita, kun maksamalla tuplahinta saatiin kauppa tasapainoon, vienti pelaa ja kaikki on tyytyväisiä. Kuulehan nyt, akka. Kun öljystä ei voi maksaa kellekään enempää kuin mitä se maksaa. Miksei voi? No, se on vastoin kaikkia kaupankäynnin periaatteita. Sellaista ei tehdä. No miksei tehdä? No miksei tehdä? No hyvä on. Kuule, mitä sinä sanoisit? Kun minä menisin ruokakauppaan ja maksaisin ruokatavaroista tuplahinnan ja vapaaehtoisesti. No mutta niinhän sinä teetkin. Täh? No kun et sinä osaa katsoa, missä kaupassa on tarjouksia. Esimerkiksi eilen. Sinä ostit Mutikaisen liikkeestä sianlihaa täyteen hintaa, vaikka Satikaisen liikkeessä oli sianliha tarjouksena puoleen hintaa. Ja toissapäivänä päinvastoin. Sinä maksoit Satikaiselle lanttulaatikosta 3 markkaa rasia, vaikka se oli Mutikaisella tarjouksena markan rasia. Kuules nyt, kun idän kaupassa ei ole kyse markoista, vaan kyse on miljardeista. No mitä sitten? Kato, puoli hintaa hinnasta on täsmälleen puolet, oli summa miten suuri tahansa. Ai. Ai. Kato niin
yksinkertaista se on. Kun on vähän ynnälaskutaitoa ja logiikkaa. Rahat riittää, vienti pelaa, ei ole työttömyyttä. Surssa ja Väyrynen voi juoda yhdessä kunnon känniä kehästä. Että tulipahan tämäkin asia hoidettua, kun kysyttiin neuvoa yhdeltä naiselta. Ja sitten on vuodostama todella mielenkiintoinen noppakilpailu. Idea on se, että molemmat pyrkii saamaan vuorollaan heittämällä 30 pinnaa kasaan. Jos tulee kutonen, se kutonen lasketaan kyllä summaan mukaan, mutta silloin menee vuoro. Jos tulee taas ykkönen, niin menettää sillä heittovuorolla sillä heittovuorolla saadut pinnat. Ja säännöt selviää kyllä paremmin, kun ruvetaan vain kilpailemaan. Ja sitten jos on kasassa jo 23 pinnaa ja pelkät tulee ykkönen, niin silloin voi antaa nappulan kaverit, että heitäpäs sinä. Ja jatka. Okei, ja ringa aloittaa. Joo. Ja 5 pinnaa olisi kasassa. Uusi heitto ei mitään. Ja 3, se on 8. Aika hyvin. Ja 1. Kaikki meni, eli sulla on edelleen 0. Olisi pitänyt lopettaa siihen 8. No niin. Mä uhkapeliä etenkään harrasta. Joo. Ja 4. 3, 7 yhteensä. Aivan. Nyt rupee. 7 ja 1. Ja 0 molemmilla. Olisi kannattanut lopettaa. Kyllä se tulee sieltä. Joo. Ei kannata ahnehtia. Ja 1. Ja 1. Ei mitään. Tässä pitää olla joku numero, että saisi hallaa toiselle. 3. Joo. Heitä pidemmälle. Ja 6. Sulla on 9 kasassa nyt. Mulla on niinku pakko Nyt jäädä. Timolle 9, joo. Mä oon tyytyväinen. Joo. Ja pakko lopettaa, kerran tuli 6, ei saa jatkaa. 4. Mä en ala, kun noi menee tuolla. Melkein se 20 Heitä on. uudestaan 4. Ja 3, se on 7. Ja 1, ei mitään. Voi ku huono tuuri. Voi mä 0 edelleen. Sulla on siis 9. Niin Timo varmaan, jatkaa 9. joo. 9 ja 6 on 15. Siinä pieni näytä laajasti Timolle 15. Joo. Kutonen. Ja vuoro meni 6. 2, Mahtaisinko pitää? 3, 5. Sori, mä meinaan hätää. 5. Ei 6 niin. heitto, ei mitään. 5. 2, 7. Ja 6 on 13. On Meni ollut. vuoro. Ringalle 13. Paljon peli on nyt? Sulla on 15 Aha, Timolla. hyvä. Yksi. Ja 1. Joo, Edelleen 15. näin. Joo. Sulla on ennestään 13, nyt on 4, 17. Ja 4, 21. Jatkatko? Jatkaa. Vielä vaan. 24. Jatkatko? Ei jatka, ahaa. Ringalle 24. Ja Timo 15 pohjat. Tosta on 3. No ei oo. Ei ollut mitään, ei useitto. Voimaa peliin. Ota siitä kakko. Nyt on 17, Anna tulossa. 21, Nyt on pakko vielä heittää ja auto muu. Kyllä me tosta kiva edetään. 21 ja 4, 23. No annas vielä. Ai heidät vielä, ahaa. 23, Se on pakko ottaa. niin on. Jos tohon sanot. 23, meinas tulla ykkönen pyöritti, 25, jatkatko? Totta kai. Totta kai jatkaa. Elikkä se on vitonen nyt. Niin. 31. 31. No ei mitään, sinä saat heittää vielä. Saat heittää vielä. 24, jos saat enemmän kuin 31, niin saat voittaja. Anna mennä. Vapise. 27. Nyt jos saat vitosen, niin oot jo voittaja. 27. 31. Samaa, täsmälleen sama tilanne. No, Molemmilla on 31. Ja nyt jatkamme, kummiko saa omalla heittovuorollaan enemmän pinnoja. 31 molemmilla. sanon def. Niin. Nyt ala ringa heittää. Ei kun sinä aloitat, joo. Ja niin Sano pitkälle se. kun kantti kestää. Niin, pitkällä kun kantti kestää, joo. Se on 37 ja se loppui siihen. Se loppui siihen 37 Timolle. Sulla on 36. Nyt jos tulee ykkönen, niin oot hävinnyt. 4 voitti, 40 voitti.